What are you worried about? Tervetuloa jälleen kerran katsoa tänne laatuelokuvien ihmeelliseen maailmaan. Tänään hieman poikkeuksellisesti meikäläisellä vieraana täällä Aritsalla Ari Savonen. Morjens. Morjens, Ville. No niin, mitäs kuuluu? Mitäs tässä lomilla elokuvan kuvauksista ja miten sitä voisikaan paremmin viettää lomaa kuin sinun kanssa katselen laatuviihdettä. Ja todellakin, tänään katselimme aika monta laatuelokuvaa. Me katsomme 3 elokuvaa peräkanaan. Action USA vuodelta 1988. Sen jälkeen katsomme Kill Squadin vuodelta 1980. Ja lopulta kruunasimme epäpyhän liittomme tällä elokuvalla Uhkaava kosto, eli Death Promise. Kyllä, aletaan sitten tästä heti Action USA:sta sitten. Käydäänpä sitten läpi. Eli tää tosiaan on 88 vuoden toiminta-elokuva, ja kuten nimestä voi päätellä, tässä ollaan USA:ssa ja siellä on paljon toimintaa. Joo, yhdysväkivaltaa. Yhdysväkivaltaa, joo. Eli tää on hyvin simppeli juoni, eli tämmönen muija, mikä sen jätkäkaveri on jotain timantteja pöllinyt mafialta. Ja nyt joo, sitten mafia haluaa nämä timantit takaisin ja sitten pari kyttää suojelee sitten tätä muikkelia. Siis that's all pretty much. Mukavan simppeli tarina ja se on täytetty toiminnalla. Mm. Että se on eka ja kolmas näytös on täynnä toimintaa. Kyllä. Mutta valitettavasti keskimmäinen näytös joo, ei ole niin täynnä toimintaa, mutta onneksi sen pelastaa se, että meillä on hölmöä dialogia ihan kivoilla hahmoilla. Joo, ja Cameron Mitchell. Kyllä, voi veljet. Mä olin kerran aikaisemmin nähnyt tämän, valitettavasti vain YouTubesta, YouTuben laadulla, niin mä olin jostain syystä, mä en tiedä, oliko mä sitten käynyt tupakilla tai jotain sellaista, mutta mulla ei mennyt Cameron Mitchell ihan täysin ohi. Eihän se näy kuin ehkä 2 tai 3 kohtauksessa. Joo, tässä. Siis mulla ei mennyt ihan täysin ohi, että Cameron Mitchell oli tässä. Joo. Ja se tulikin nyt tällä uusina mentä tuli yllätys ja Cameron Mitchell. Mutta joo, siis täytyy kyllä myöntää, että Cameron Mitchell ei nyt ole kauhean merkittävässä roolissa. Tai siis on merkittävä rooli, mutta hyvin vähän se on tässä. Mutta hän on merkittävä mies ja se on hienoa, niin kuin tässä, että Kill Squadin VHS-kannassakin on ympyröity erikseen, että Cameron Mitchell. Ai että. Joo. Mä itse asiassa muistan, että tässä oli enemmän actionia tosiaan, mutta niin kuin sanoit, niin se toinen näytös vähän on vaisu tässä Action USA:ssa. Että vähän miinusta siitä tulee kyllä. Joo. Mutta siis tämähän on selvästi jonkun tekö, mä en muista kuka tää oli ohjaaja. Tää on John Stewartin ohjaama. Ja selvästi tää on niinku vähän niinku tehty aihioksi niinku esitellä, että kaikkia stunttia, mitä nää, tai se varmaan se stunttiryhmä. Niin. Se taisi olla joku stuntia. Joo, joo. Joo. Ja että en oo tarkistanut. Saattaa olla väärä muisti. Joo, mutta joo, siis ei tääkään, ei ole mikään tieto siis, mutta niin kun, olen tehnyt tästä aikaisemminkin tuonne Videotalk-kanavalle, siis mun englanninkieliselle kanavalle. Joo. Tein tästä sitten ennen tätä Vinegar Syndromen Blu-ray-julkaisua, tein tästä sitten tää Greatest Action Movie You Have Never Seen niin kun arvostelu, että niin kun siitä mä oon sanonut jo aika paljon sitten. Mutta tosiaan me katsottiin tää nyt tältä Vinegar Syndromen, täältä VSA, eli Vinegar Syndromen Archive-julkaisulta. Mm. Hieno, erittäin hyvä kuvanlaatu. Oli. Se tuli muuten tuo julistekin mukana, mikä on 2-puoleinen. On tämä ja tämä puoli sitten. Joo. Hauska leffa, niin kuin kaiken kaikkiaan tosi joo, hauska leffa. Jos et ole nähnyt ja tykkäät yleensä tämmöisen rämäpäisessä toiminta-elokuvasta, niin kyllä mä suosittelen, että Action USA kannattaa katsella kyllä. Siinä on hulvatonta dialogia ja siis niin kuin paljon kiroillaan. Yllättävän paljon kiroillaan. Ja siis muutenkin niin kuin tämä Vinegar Syndromen tämä Blu-ray, niin tämä on onneksi aluekoodivapaa, että tämä, jos tilaa tämän, niin sen pystyy katsomaan myös eurooppalaisilla soittimilla. Oliko sulla vielä jotain tuohon lisättävää? Pakko ihan olla sitä, niin kuin, että just se, miten se menee kirjaimesti suoraan asiaan, mitä tuossa leffa-aikana oli puhekin just siinä, että vitut hahmoesittelystä ja tollasta, että heti kun alkutekstit on ohite, niin tulee vaan pahitsit sisään oveessa, että haista vittu niin ovi, nyt alkaa toimintaa, nyt alkaa tämä hahmojen esittely saa jäädä kesken ja tollasta, nyt menee vähän suoraan toimintaan. Ja naista lyödään heti nokkaan se, fuck you bitch. Joo. Ja se oikeasti se kestää 20 minuuttia, vähän vajaa se ensimmäinen toimintakohta. Joo,
Ja sinne se on vaan pelkkää toimintaa, eikä me olla tutustuttu haamoihin ollenkaan. Ja sitten mennään just sen, että mä naispääosan kautta uusiin hahmoihin, niihin vasta tutustutaan. Ja siinäkin sitten tajuaa, että leffa menee pidemmälle ja pidemmälle. Tämä muuten nainen on ihan täysin ok, että avauskohtauksen ohella se ukko on kuollut. Joo, niin siihen, ei se niin kuin muista sitä asiaa. Joo, ei. Että se vaan keskitytään just sen olennaisen toimintaa, ja sitten vaan hupsutellaan toinen näytös, ja sitten kolmas näytös taas toimintaa. No. Ja jos tykkää tämmöistä roska-elokuvista, niin tähän on niin kaksi peukkua heti. Kyllä, joo, ja sitten mehän nähdään siinä niin kuin heti alussa niin kuin varsin näyttävä taka-ajo, että niin, kuin niin maalla, merellä kuin ilmassakin mennään. Joo. Mennään helikopterilla, äijää roikotetaan siitä, sitten se tipahtaa mereen tai järveen, ja sitten se muija noukkii sen, ja sitten ne ajaa autolla vielä pakoon siitä. Sitten seuraa autotaka-ajo. Ja sitten niin myöhemmin siinä oli tosi näyttävä se stuntti, kun se lyö sitä yhtä "You're shit out of luck, punk." No. Tai jotain, mitä se sanoi. Se lyö sitä turpaa ja sitten lentää ikkunasta läpi. Joo. Ja monen piruetin kautta laskeutuu auton nokkapelle vaan katolle. Niin tosi näyttävä stuntti. Kyllä. On, tosi näyttävä stuntti. Ja tosi hyvä, selkeä kuva. Ja siinä kerkee myös samalla huomata, että kylläpäs tämä keski-ikäinen kaljuläski jätkäni muuttui yhtäkkiä aika särmäksi tunttimieheksi. Joo, kyllä, joo, se ihan selvästi eri ihminen, mutta ei se mitään. Kukapa noihin kiinnittää sitä huomioon. Se oli hieno kohtaus, se oli viihdyttävä kohtaus, niin ihan sama, että jos tätä hakee jotakin niin kuin, että, särmää tarinaa ja hahmoja, niin sitä ettei tule saamaan. Tämä on ihan viihdettä isolla V:llä. Viihdettä isolla V:llä. Se oli nyt olen kyllä niin huomiota kerjäävä kyllä huotos, että katsotaan nyt, mikä seuraavaksi meillä oli elokuvana kuitenkin sitten Kill Squad, eli vuodelta 1980. Ja tämähän oli ohjannut semmoinen äijä kuin Patrick G. Donahue. Ja tässä näyttelee joukko nobodyja. Ja juoni on lyhykäisyydessä semmoinen, että joukko pahiksia sitten tunkeutuu heidän business pohataan kämppään sitten ja raiskaavat hänen vaimonsa ja ampuvat tätä pohattaa sitten. Ja no, tämä sattuu olemaan tämä pohatta sattuu olemaan entinen Vietnam-veteraani ja komppanian johtaja ja tai joku squadronin johtaja, ja sitten hän käskee sitten, että kootaan niin kuin squadron takaisin yhteen, että nyt meidän pitää vittu kostaa näissä. Ja sittenhän se alkaa. Ensinnäkin elokuvan niin kuin se varmaan puoli tuntia, 40 minuuttia menee siihen, että ne hakee sen porukan. Ja joka kerta, kun ne, oliko se 6 vai 7 tyyppiä, mitä ne hakee siinä. Jotain sitä luokkaa jo. Mutta aina ne menee niin kuin joka yksitellen hakeen ne, ja aina tämä henkilö esitellään jonkin tappelukohtauksen yhteydessä. Kyllä. Eli se oli se... Yksi niistä on sutenööri, se hakkaa niinku kilpailijansa. Sitten yksi niistä on joku semmoinen rakennustyöduunari, mikä niinku muut työkaverit vihaa sitä ja ne tiputtaa sen katolta ja sitten se hakkaa ne. Ja sitten yksi oli se puutarhuri, mikä ei, sen pomo ei suostu maksaa palkkaa, niin se vetää kaikkia siellä bileissä turpaan. Myös naisia. Ja sitten Kill Squadin maailma on siinä just niin upea, kun katsotaan, että Action USA:ssa, kun tapahtuu jotain toimintaa, niin kukaan kaupungissa ei välitä sitä. Ihan kun se olisi vaan normi maanantai. Kun Kill Squad on maailma, missä vaan jokainen selkeästi vaan niinku toivoo väkivaltaa. Joo, siis niin kuin siinä puhuttiin elokuva-aikana, että se sijoittuu varmaan niin kuin tämmöiseen rinnakkaismaailmaan, missä niin kuin on ihan normaalia, tiedätkö, joutua joka päivä niin kuin joukkotappelemaan. Joo, siis oi vittu, että väkivaltaa hieno osa. Niin. Niin kuin, että se on vain jokainen niin kuin kanssakäyminen. Mennään kohtauksen toiseen. Just ihan sama, että puutarhurihomma, raksahomma tai muuta, niin se on vaan heti päättyy vaan, että joo, vittu. Niin, nyt tulee tappelu. Ja sitten tämä leffa jatkuu, okei, niillä on tiimi koossa, niin sitten myös samanlaisella copy-paste-meiningillä tämä juoni jatkuu siitä, että niillä on yksi johtolanka, ne menee paikkaan, ne alkaa kuulustelemaan tätä epäilyttävää tyyppiä, seuraa tappelu. Joo. Ja sen jälkeen se semmoinen mystinen salamurha ja aina ampuu yhden näistä Kill Squadin jäsenistä. Joo. Ja siis tätä oikeasti toistuu 4 tai 5 kertaa, niin kauan, että niitä on enää yksi äijä jäljellä. Ja se voi kuulostaa tosi niin kuin tympään
väännyttävältä, mutta se, että se oli tosi viihdyttävä. Siis... Mua ei olisi ollut mitään vastaa, vaikka tuo elokuva olisi kestänyt 3 tuntia ja mennään vaan, niin kuin, että haetaan se uusi tyyppi ja uusi kuolee, uusi tyyppi ja uusi kuolee. Että, ja sitten vaikka lopussa olisi tullut vaikka atomipompi ja tappanut se, koska se assembly-kasaaminen oli ihan helvetin viihdyttävää. Joo, ja siis niin kuin mun mielestä tämä, niin kuin, tämä, näin ei ole edes kauhean hyviksi enää äijät, kun ne menee sinne, muistat sen kohtauksen, missä ne menee sinne johonkin verstaalle tai johonkin. Joo. Sitten siellä tulee, ne menee heti kuulostaa, okei vitun kusipää, missä on se ja se, missä on tää, mikä se oli Donahue vai mikä se oli se, ei kun, no. Kuka se oli, Dutch oli se pahis. The Dutch, joo. Mikä oli Cameron Mitchell, niin tässäkin on tosiaan Cameron Mitchell. Joo, Cameron Mitchell ja niin kuin, että nämä kaksi ekaa, valitettavasti kolmannessa ei ollut Cameron Mitchellia. Niin, vaikka olisi helposti voinut olla, mutta ois, on, siitä ois. Myöhemmin. Niin Dutchia etsii, no niin vitun kusipää, kerro missä Dutch on ja sitten ne taas hakkaa. Sitten ne muut äijät tuli auttaa, hei kato mitä täällä tapahtuu. Mm. Hei vitun kusipää, niin kuin, älkää hakkaako meidän kaveria. Niin, jumalauta, mitä se yksi sankari tekee, se hakkaa sen yhden niistä, mistä auttaan tulleista. Niin, nämä on jotain täysin niin kuin, randomi työntekijöitä. Niin, mm. Se hakkaa, se kaatuu maahan, se menee vääntää niskat nurin sitä. Se tappoi sen äijän. Niin. Siis se oli vaan joku niin semmonen, mikä halusi auttaa työkaveriaan hädässä, mies. Mm. Mutta hän kuoli, hän maksoi hengillään tästä sitten. Ihan mahtava leffa. Siis mä puhuin tästä mun Suomessa kielletyt VHS-kasetit, eli tää on suomalainen kasetti, ja silloinhan mä vähän harmittelin. Tästä on leikattu se lopulla, kun kirveellä lähtee pää irti, mutta hommasin sitten katsojan suosittelun. Mä en, olikohan se Parta Paroni siellä katsomassa, joka suositti, että Saksassa on julkaistu hieno Digibook Blu-ray-julkaisu siitä, niin katselin mä sitten vihdoinkin näki Kill Squadin ihan pään katkomisen. Olihan se kyllä huonosti tehty. Joo, siis se oli huonosti leikattu, mutta se oli kiva, että se oli siellä. Niin. Mutta se on justiin tämä, että se on kämänen efekti, mutta kun se on leikattu tuosta pois selvä, vähän tökerrystä. Niin kuin sä kuvittelet, että oi vittu, se on joku Tom Savini-tyylinen pää. Joo. Irtileikkaus, no ei todellakaan ollut, ei todellakaan ollut. Mutta joo, Kill Squad, niin kun, siis ilman muuta siis niin kun, kyllä tämä on parempi, mä sanoisin, että se on parempi kuin Action USA. Joo, siis Action USA on varmaan se kolmesta se tunnetuin, ja kiitos varmaan muun muassa Red Letter Median justiin. Joo, kyllä. Mutta mun mielestä ne Red Letter Media on Kill Squadinkin tehnyt. Ah, joo, totta. Joo. Kaveri sanoikin just tuossa, että Kill Squad oli myös käsitellyt Red Letter Mediassa, mutta mulla on itsellä mennyt se ohi. Joo, niin. Mutta siis mä luulen, että se on varmaan tunnetuin näistä toi Action USA siitä huolimatta. Ja sitten tää on ilman muuta tää Kill Squad olisi kyllä semmonen, mikä nimenomaan olisi omiaan Vinegar-syndromin rosteriin kyllä. Niin kun se on just semmonen Vinegar-syndrome-leffa. Ja siis se on varmaan siinä, kun Action USA on helpompi mainostaa, koska siinä on niitä tiettyjä kohtia, mitkä vaikuttaa vaan hemmetin eeppisiltä toimintakohtauksista, niin siellä ihmisten mieleen paljon helpommin. Kun Kill Squadissa ei ole ehkä niin, kuin niin yhtä voimakkaita hetkiä, mutta tämä kokonaisuutena on parempi. Kyllä, ihan samaa mieltä, että siinä ei ole niin yhtä semmoista mieleenpainuvaa juttua, eikä ole semmoista niin varsinaisesti what the fuck, koska mun mielestä tämä koko leffa on vähän niin kuin semmoista what the fuckia. Niin se on vaikeampi niin kuin ilmaista kohtauksessa, se just niin se copy-paste-meininki, miten se leffa on tehty. Että niin kuin... No se saattaa varmasti joillekin olla vähän niin kuin pain in the ass-meininkiä, mutta toi... Kill Squad ansaitsee kyllä paljon enemmän huomiota tuossa noin. Joo. Pitää itsekin katsoa kyllä se Red Letter Media -arvostelu kyllä tuosta, kun kavereja sanoo, että tulen katsomaan tänne Action USA Kill Squadia. Niin, että Kill Squad oli Red Letter Mediassa. Mulla on mennyt ohi, että pitää tsekata, että mitä mieltä jätkät siitä oli. No niin, mutta siis suosittelen ilman muuta Kill Squadia. Kyllä, niin kun, jos et ole nähnyt, kun et ole nähnyt, niin kannattaa kyllä katsoa. Joo, ehdottomasti. Kill Squad on helvetin hieno. Sitten viimeisenä tilattiin pizzat siinä sitten ja katsottiin vielä Uhkaava kosto, eli Death Promise. Tämä oli vuodelta, luotaas nyt täytyy luntata. Tämä on ohjannut ensinnäkin semmoinen äijä kuin Robert Warmflash. En tiedä kuka hän on. Kuulostaa intiaanilta. Ja sitten tämä on vuodelta 1977 ja kyseessähän on karate-elokuva. Joo, tää on nimenomaan karate-elokuva tämä Death Promise. Eli tämmönen äijä, mikä asuu Bronxissa, New Yorkissa jossain siellä, asuu vuokratalossa ja se on todellinen shithole sen kämppä. Mutta se on silti koti.
Se asuu lääppimislähiössä. Lääppimislähiössä, nimenomaan. Tullaan tähän kohta. Mutta sitten ilkeät vuokranantajat sitten tappavat tämän karatekundin. Eli tässä muuten lukee tässä suomenkielisessä kannessa, että kaupungin kovin karatekundi kaipaa kostoa. Siinä on muuten hienosti KKKK. Joo, karatekundi. Karatekundi. Ei mikään judojäpä, vaan karatekundi. Joo, pitäisi olla niinku leffa. Judojäpä ja karatekundi. Judojäpä vastaan karatekundi. Siinä on kuule teille seuraava leffan aihe. Olisikohan se Kopmi-tuotannolle jotain? Mä luulen vähän siis. Aleksanteri, mieti tätä. No anyway, nämä ilkeät vuokranantajat sitten surmaavat tämän karatekundin äijän sitten. Se oli se, että isännöit siinä työskenteli siellä sitten. Ja no sitten kuten takakansi lupaa, karatekundi menee sitten vähän Aasiaan opettelemaan karatea. Aasiaan! Se oli ihan mahtava. Siis tässä oli kohtaus, missä se lähti ulkomaille. Näytettiin lentokentällä, kun se lähti lentokoneen. Ja se saapuu semmoisen ihan ruotsalaistyylisen mummon mökkiin niin kuin saapuu. Että niin kuin, siis se oli kuvattu varmaan ohjaajan joku äitin kämpi. Joo, se ei ole mennyt tosiaankaan mihinkään Aasiaan. Se on vaan niin kuin, että aha, heissan Uppsala. Joo, joo. Ja sitten se äijä, mikä siellä opettaa, se vanha sensei, se oli niin, kuin niin selvästi maskeerattu niin kuin vanhaksi, että niin Joo, se oli aika niinku katsojasta riippuu joko hauska tai kringe, että kyllä, se, joo, se vaan, oli että ei. Joo, mutta sitten kyllä tosiaan karatekundi oppii entistä paremmaksi karatekundiksi ja saa sitten aasialaisen kundin sitten kaveriksikin vielä. Ja yhdessä tämän mustahipiäisen karate-ekspertin kanssa kolmisteen nämä sitten yksitellen ne niin kuin tappavat sitten nämä pahan sisuiset vuokranantajat sitten, vai mitä ihkinä nämä on, nämä kiinteistömogulit sitten. Yksi niistä on sutenööri myös sen ohella, totta kai. Ja yksi on mafioso, mutta niin kuin anyway. No. Siis siinä juoni niin kuin näin niin kuin pähkinän kuoressa, mutta se mikä tekee tästä hauskan, by the way, muuten on nämä järjettömät karate-kohtaukset. Joo. Siinä. Mä pistän tähän sen klipin, mitä muuten juhlajätkissäkin me käytettiin. Nämä miehet kyllä niinku ne yrittää karjua toisensa kumoon. Joo voi, voi herra jestas. Herra jesta, mitä huutamista. Jos tätä elokuvaa pitäisi niinku yhdellä sanalla kuvailla, niin se on joo, siis nää, sitä ei sanota tässä, mutta nämä on aivan varmasti gay-äijä kaikki nämä karateäijät. Siis ne koko ajan niin kuin on tällä. Joo, se on aina, joka asiassa. Sit, ihan sama mitä tekee, sit on kengän nauhat tai juurisynyt niin, ruuan tai jotain muuta, se on Sitten ne on, yleensä ne on ilman paitaa, ja silloin kun ne ei ole ilman paitaa, niin ne on pukeutuu todella geimäisesti kyllä nämä äijät, niin kuin siis herra jestas. Joo, siis ei todellakin, niin kuin, että ei mitään vastaan gay-juttuja niin sanotusti, mutta se on vaan siinä, että kun käyttäytyminen ei vaikuta normaalilta, niin että se on vaan niin kuin joka tilanteessa on vaan pakko läppiä. Ja sitten varsinkin niin korona-aikaan se korostuu vielä niin kauheammin siinä, että ihan sama mitä, niin kuin kaksi tyyppiä, jotka on selkeästi parhaita kavereita, näkee niin kuin joka toinen tunti toisensa, niin on silti vaan pakko koko ajan olla vaan. Ja sitten mikä se ilme sillä yhdellä, se pörttelee nuntsia tällaisia lopussa tällaisia, se pistää ne niin kuin tähän olkapäisiin, se tekee tämmöisen liike. Miksi? Se on, miksi sä poseerasit tolla lailla vihollisen edessä? Tämä herättää kysymyksiä. No siis se varmaan halusi hämmentää sen. Mutta joo, kyllä joo, Death Promise. Tämä on itse asiassa ollut mun hyllyssä niin kuin ihan sikamonta vuotta. Siis varmaan 90-luvulta lähtien, mutta onneksi nyt tuli juuri uunista ulos, tuli aluekoodi vapaa. Vinegar Syndromen hieno julkaisu slipcovereineen ja oli kyllä jotenkin outo. Mä oon nähnyt tämän monta kertaa. Uskokaa tai älkää, mä oon kattanut tämän elämäni aikaa monta kertaa. Niin, ei ihme, tuo oli viihdyttävä pläjäys.
Mutta oli jotenkin outoa katsella tää niinku tosi kirkkaalla ja widescreen kuvalla kyllä, mutta niinku oli hyvän näköinen kuva kyllä. Siis kaikissa oli tosi hyvä kuva kyllä näissä Blu-rayissa, mitä tänään katsomme. Löytyy englanninkieliset tekstit ja sanoinko jo, että tämä oli aluekoodi vapaa. Jees, no niin, mutta Death Promise, niin ehdottomasti sitäkin suosittelen. Meillä oli oikeastaan aika hyvä leffa-ilta. Herran Jumala on mikä trilogia. Että ainut mikä niinku eroaa joukosta niin on Death Promise, koska siinä ei ollut haista vittu ovi hetkeä. Niin, ja tässä ei ollut muuten Cameron Mitchellia. Ja monta kertaa sekin. Meillä oli ikävä sitä, että se yksi äijä, se mafioso äijä. Se huusi helposti sitä. Se olisi voinut olla ihan hyvin Cameron Mitchell. Joten me pystyimme leikkimään, että hän on Cameron. Kyllä, se oli jo pari kertaa se leffa ja... Ne. Tuo on niin pitäisi olla Cameron Mitchell. Niin, tuo on niin pitäisi olla se. Sitten me oltiin Cameron Mitchell. Joo. Mutta mihin järjestykseen sä nämä pistäisit sitten? Mikä on Arin järjestys? Mikä on huonoimmasta parhaimpaan? Tai näistä ei varmaan mikään ollut kauhean huono kyllä. Ei ollut huono. Ei ollut. Että, Action USA oli se justi se, minkä mä olin aikaisemmin katsonut kerran, ja se oli tosiaan YouTubesta kännykällä. Niin, mutta tää tultu kumminkin semmoisesta niinku hyvässä mielessä, niinku mä tää niinku ensi kerta kokemuksen, kun katsoin sen niinku hyvällä laadulla. Että, men parhaimmasta, niin Kill Squad oli lemppari. Se oli niinku paras kokonaisuus, viihdyttävin. Joo. Ja sitten just se copypaste toistanta ja ne hahmot ja tollaiset. Vaikka siinä ei ollut niin paljon niinku kill countia esimerkiksi Action USA, niin siinä oli toimintaa ja verta ja perseilyä niin hyvällä säännöllisesti, että ai että. Että Action USA ja Death Promise niinku melkein jaetulla siellä, mutta jos on pakko valita, niin Action USA, koska ensimmäinen ja viimeinen näytös ovat niin vitun tiukkoja, niin Death Promise on niinku se nippanappa heikoin näistä kahdesta. Mä ottaisin mun mielestä, jos mä menen kanssa parhaimmasta, niin mun mielestä Kill Squad on näistä paras kyllä selkeästi. Kyllä on. Se on nimenomaan näistä syistä, mitä sä sanoit. Ja tää on näistä viihdyttävin kyllä. Siis mä voisin heti katsoa tää uudestaan. On, hyvä kokonaisuus. Joo. Mutta mun täytyy sanoa, että toiseksi paraksi on Uhkaava kosto. Ihan niinku jo tän nostalgia-arvon mukaan. Mä oon nähnyt tän monta kertaa ja siis aina tää jaksaa naurattaa. Nää kaikkihan on itsellä niinku tuoreita kokemuksia. Joo. Niin sehän tietenkin näkee sitten vuosien myötä, että mikä sitten se järjestys tulee lopullisesti olemaan. Kun vanhana miehenä kuolin vuotella, kun Ville kyllä kysymään. Mikäs näistä on se paras? Joo. Mutta sitten vielä kolmantena tietysti on viimeisenä tämä, mutta ei suinkaan vähäisempänä. Näin. Action USA, sekin on mun mielestä tosi hyvä. Tosi hyvä, erittäin viihdyttävä filmi. Mutta tosiaan se kakkosnäytöksen laahaavuus vähän syö sitä keskiarvoa kuitenkin. Mutta niin kuin, kuitenkin siis kaikkeen, ilman muuta mä aion katsoa nämä uudestaan joskus kaikki vielä. Kyllä. Ja ilman muuta kaikki on semmosia, mitä mä ilman muuta suosittelisin niin kuin henkilö, joka ei ole nähnyt näitä. Tai vaikka olisi nähnyt, niin voisin suosittaa kyllä, että katso uudestaan. Nämä on kaikki niin kuin aika lähellä, jos 4/5 elokuvia kuitenkin. Näitä on niin kuin sinne, että ikävästi pistää joku näistä niinku huonoimmaksi ylipäätänsä. No. Nali, niinku, että nämä tulee varmasti uusittua niinku monta kertaa. Kyllä. Hemmetin tiukka pätkä. Joo. Tämä niinku tiukka trilogia, mikä tänään tuli kyllä katsomaan. Kyllä! Kiitos siitä, että tulit katsomaan seurakseni näitä mahtavia filmejä. Ja hei, kiitos sinne katsomaan, että jaksoit katsella meidän lätinän näistä. Ja todellakin, pistähän kommenttia, jos olet nähnyt tämä, tai jos et ole nähnyt, niin pistä kommentteihin, että mikä sun järjestys tässä olisi. Ja pistä myös kommentteihin, aiot tämän suosituksen takia sitten meidän höpöttelyn takia katsoa nämä jossain vaiheessa. Kyllä te katsotte. Kyllä te katsotte. Ja kuten aina, niin jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaahan kanava nyt ja pistähän siihen, painaa siihen myös sitä tykkäystä, jos ja kun tykkäsit tästä näistä meidän esittelyistä tähän, koska niin kuin on nämä, jos tykkään näistä filmeistä, niin pistä tykkäys. Ja paina liity, jos haluat tukea kanavan toimintaa, koska siellä on kaiken näköisiä perkkejä sitten, jos liittyy kanavan tukijäseneksi, vai mitä Ari? Kyllä! Kyllä! Ei mitään, hei. Palataan myöhemmin näissä laatufilmimerkeissä sitten, ja nythän sitten, niin hyvää päivän jatkoa! Hyvää pääsiäistä ja Jumalan rakkautta. Kyllä. Sinu ei koskaan kertoa päivänä. Mitä
come on, come on, come on.